Start. Anneli Kuukkasen tempaus ennätystään salissa on 156 toistoa. Jansenin tempaus ennätystään lajissa on 211. Aika huikea tulos. Ensimmäinen kisaminuutti tulee täyteen. Hyvin menee, mummo. Kerti Ahosen tempausennätys on vielä Ronja Muuten 210. Marjo Pankowskin tempausennätys on 183. Ja puolitoista minuuttia lisäaikaa. Siitoropin ennätys tässä lajissa on 149 toistoa. Nyt tuli täyteen 2 minuuttia. Pidä tasaisena vaan, anna mennä. Päivi Kuivilan tempausennätys tässä lajissa on 139. Lisäaikaa on 2,5 minuuttia. Hyvin tasaista on. Ja loistavaa. 2 korkeaa neljännellä. Kaikki rinnan noin 50-11 kulmasta. Alalla 5 ja 6. Tiina Päivi menevät myös aivan ympäri. Lavaliksi Anneli Kuokkanen aivan hienolla valitteluudessa 46 toistolla. Hienonaiset 3 minuuttia ja voitus. Aivan loistavaa. Eli 60 toistoa on jo keskilavoilla rikottu. Keskity. Myös Päivillä ja Tiinalla 60 toistoa ja keskilavan rikkoon yhtenä rintamana 70 toistoa, kun aikaa on 3,5 minuuttia. Ote pitää kyllä, anna mennä vaan. Lisäaikaa on 4 minuuttia. Keskirintaman naiselta Ronja Tervila Marjo kaikki 80 toistoa. Käsi loppuun, Ronja, anna mennä vaan. Lisäaikaa tullut 4,5 minuuttia. Kaksi ja 3 Terja Ronja on pientä kaulaa Marjosta Terja 96, Ronja 95,
Päivi ja Tiina tässä lukemusta 88 molemmilla on 11, kun 5 minuuttia ylitetty puolelta vielä jäljellä. Tietoa naisessa. Ronjalla 100 rikki, Terhillä 100 rikki. Hyvä Terhi. Päivi ja Tiina myös 100 toistoa hieman. Lisäaikaa on kulunut 6 minuuttia. Jäljellä on vielä 4 jäljellä. Nyt myös Annelilla 112 kun kello on 6 minuuttia ja 6 sekuntia. Terhillä ja Ronjalla on kirkas koko siitä, kun tyyppi näyttää kaasun paikan aivan. Se saa oikeudessa muistaa. Usea puolikot ja kisa on menty. Ja lava 2, 3 ja 4, yli 130 toistoa on kasassa. Kisa-aikaa on 7 minuuttia, enää 3 jäljellä. Hyvin menee. Terhillä rikki on 140 toistoa. Tiinalla ja Päivillä kasassa 130. Ja Annelillakin jo 120. Lisäaikaa on 7,5 minuuttia. Jaloistavaa, hae sieltä vauhtia. Hyvä, hyvä. Volski on aivan kiinni samassa tuloksessa, mitä Ronja lavalla 2 tekee. 146, 148 toistoa. Terhi Ahosuoja 150. Hyvä Terhi, tykitä, tykitä. Lisäaikaa on 8 minuuttia, 2 jäljellä. Tosi hyvin menee. Päivä tekee loistavaa suoritusta. 2 minuuttia jäljellä. Ja Terhi Ahosella 160 rikki. Taistelet loppuun. Menee, menee. 13 minuuttia on enää kisa-aikaa jäljellä. Terhi Ahonen 168, Ronja Jänsen 166, Marika Koski 161, Tiina Siiroloppainen Kuivila 159, Hyvä mummo. 140. Viimeinen minuutti, taistellaan se loppuun. Se menee. Nyt vaikka raakana. Keskity, keskity, keskity. Hyvällä tekniikalla loppuun saakka. Hyvä, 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 hyvä. Kaikilla aikaa on enää puoli minuuttia. Ronja, raakana loppuun nyt, nopea, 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 nopea. Vielä, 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 vielä. Hyvä Anneli, anna mennä. Vielä, nopea, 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 nopea. Vielä, vielä, vielä.